vaan. Hyvä. Näyttä niinku. Jees. No, leijon peli. Vähän taaksepäin. Nyt sä höllasit just niinku siinä kohtaa, kun ois pitänyt vaan pitää se kaasu. Siinä. Lähde siitä ja nyt sit vaan kun annat kaasua, niin pidät siinä, että se tulee sen kinkaman yli. Noin. Sitten tonne seuraavaksi. Ei jumakauta. Otetaan kuvaajaa vähän. Pannaan tähän. Ei jumakauta. Me ruvetaan ihan linkku. Veditään tästä nyt. Vedän täydet. Odotusta. Nyt on täydet. Kyllä se saattaa kääntyä se. Ai, hyvin tulee. Nyt suorista jo. Siinä nyt saadaan tulla sitä linjaa ylös. Älä käännä vielä. Älä käännä vielä. Vapaana. Tuo vaan. Nyt voit ruveta kääntää kaikki vaan oikealle. Hyvä pito tuossa kallion päällä. On se jännä, kun ei niinku usko, että tämmöiseen peliin voi luottaa niinku, että Mä tänne mun perään. on pakko vetää railosta vaan Nohdassa. Joo, nyt on se kylki. Eikä Joppe vetää. Tää on ihan älyttömän hyvä. Nyt ei pysähtynyt, melkein pysähtynyt. Ei pysähtynyt. No oli sensorit ei anna. Otetaan kuvaajaa taas. Portaiksi sanotaan, että toi viimeinen porras sellainen, että siinä tarvii taas ehkä vähän miettiä, että mistä ajaa. Pitää vaan luottaa tohon, että tuota kallioa pitkin, että että se kiipee siinä. Joo. Tässä on. Pitää lainalla nyt ensin mitään ohjeita, niin katsotaan tuleeko siitä mitään. Joo. Ota Ei tuohon V-malli se oikein. Mä otan silleen, että mulla on nokka suoraan Niin. Ei, mut sit se ottaa keskeltä kiinni. Ota. Mun on mentävä Mutta vinat. toika tuolta vasemmalta, sitten käännät oikealle. Niin, tuosta, että kun rupeaa se nousee. siihen ristiin. Oota, mä mietin. Semmosta. Se on hyvä plani. Ei, kun mä otan tuolta keikkaa. Joo, noin. vielä snadikeikka ja sitten systeemit ja kaikki kondikset. Tuossa menee kyllä ajourat tuosta toisella. Joo. Hyvin menee, hyvin menee. Vapaa. Haluan pakkia vähän. Vielä eteenpäin. Se on yhtä eteenpäin. Mitä teet? Vielä Tossa. siinä. Vielä eteenpäin. Nyt on pakki. Nyt vedä että, tiedätkö näin ruori, niin mä veikkaan, että siinä on aika hermeettistä meininkiä. Mä sen päällä. Tässä on vaan niinku yli se oikea paikka. Entäs nyt? Mitäs tää tuolta maistuu? Äijä naureskele. Ei se... Jee.
Olis tää kolmannella vai neljännellä? Siinä. 3,5.